5, 4, 3, 2, 1, saa! Ensimmäinen minuutti. Ja tosiaan mennään edelleen naisten kuntosarjassa, eli painoa 16 kiloa. Siis kuuhan painoa tietysti. Eli tää 16 kiloa on naisella nyt kevyin paino, millä voi täällä SM:ssä tehdä tuloksia. Ja totta kai salikisoissa me täytetään ympäri Suomea paljon, niin niissä on sitten vapaa-painotaiset painot. Eli niistä on aina hyvä aloittaa se, kun yleisössä kuitenkin tosi moni tämän jälkeen miettii, että miten pääsee kilpailemaan. 2 minuuttia. Ja jos olette Hyvinkäällä, niin olkaa yhteydessä Ryhtiin. Tuolla sivuilla meidän nettisivut ryhtikauppua.net, eli me järjestetään ilmaiseksi treenejä täällä. Ja siitä on kiva pääsee käyntiin. Jos olette muissa kaupungeissa, niin lähempään seuraavaa yhteyttä. Ja kilpaillaan heti, kun sit tuntuu, eli kappas määkkiin. Tosiaan niin suurin osa kilpailijoista, mitä mä oon kysellyt tässä, niin ei ole mitenkään alun perin välttämättä suunnitellut, että haluaa kaupunkilourheilussa kilpailla. Enemmänkin se on tullut siitä, että on nähnyt ehkä toiset kilpailut on kokeilla. Ja joillekin olisi käynyt niin huonosti, että nähnyt koukkuisen ja kilpailut tosi monta kertaa. Ja ruvennut nauttimaan siitä tosi paljon. Eli ei todella ammattiurheilija voi tämmöistä kokeilla. Ja tästä voi ihan nauttia urheilua sinänsä. Minäkin nauttii urheilua. Hyvä Pauliina, rauhassa vaan! Ha? 4 minuuttia. Eli tässä on tärkeää, että ei ihan täysin lähde yleensä aluksi liikkeelle. Tosi monet tekee tämmöisen tahdilla. Yleensä jos kiirittää ihan täysin aluksi, niin se rupeaa jossain vaiheessa kostautumaan.
5 minuuttia puoli väliin. Siellä lavan yksi ja lavan pitos välillä aika tiukka kilpailu, ja tuosta näytöltä seurataan, jos vaan näette sen, että kumpi sit vie. Yleensä näissä tilanteissa ratkaisee totta kai kunto, tekniikka, sisu, mikä ikinä, mutta myös se tilanne. Eli huomaatko, että toinen alkaa hyytymään vierestä tai ei, miten nämä toivot kannustaa. Kaikki tämä vaikuttaa myös siihen, että ehkä kunto ei yksin kerro mitään. Yeah.